No niin, ei mitään. Onnittelut ensinnäkin TPS:lle, että olisi ansainnut tänään 3 pistettä. Että se, että sai vaan tänään 2, niin johtui meidän maalivahtipelaamisesta, joka piti sen pelin sillä lailla, että pysyttiin mukana. Ja omasta pelaamista lyhykäisyydessä sillä lailla, että epäonnistuttiin eka alivoiman pelaamisessa ja 5-5 pelissä, niin semmoinen hieno sana kuin jatkuma ja hyökkää puolusta jutusta, niin vuotaa. Jos sä hyökkäät huonosti, niin sen jälkeen sä puolustat huonosti ja niin edespäin. Ei me saatu missään vaiheessa meidän peliin sillä lailla kulkemaan, että me oltaisiin voitu jollain tavalla 5-5 peliä hallita. Joitain pieniä juttuja sinne väliin, mutta ei onnistu. TPS oli tänään hyvä ja ansaitsi voitos. Ennen kaikkea ansaitsin hyökkäyspelin kautta otti sitä peliä hallintaan, mihin mekin oltaisiin haluttu päästä, mutta me ei päästy. Ei muuta. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Pekka Virta. Joo, kyllä se piukas on niin kuin taaskin, että mun mielestä pelattiin hyvin 3 kertaa taas takaa jouduttiin tulemaan ja jokaista niin takaisku maali edesi meidän huippupaikka. Sä ajattelin, Lokki oli 3 kertaa tänä maalivahdin kanssa 2. Jokainen tietää, että se on vähän tuskaa kans niillä taidoilla, niin ei yleensä 3 yritystä tarvita. Tänään ei tullut yhtään maalia, matkavahdin rupeaa tulemaan varmaan aika isolla prosentilla. Isoja asioita, että Koskiranta sai apinan pois selästä, siihen osuma varmasti parantaa ja helpottaa enemmän. Anttila teki ensimmäisen maalin, varmasti on lupa odottaa parantaa. Anttilassa haluan vielä mainita sen, että lääkäri ehdotti vähän pitempään lomaa ja tietenkin antoi kyllä mahdollisuuden pojan pelata, jos haluaa, niin tuolla sisulla kuitenkin joukkue niin haluaa sitoutua kuitenkin niin paljon, että tuohon peliin hän vaatisi, että hän pääsee pelaamaan ja sitten tuommoinen loppu tuohon, kiitos hänelle, että niin iso asia, kertoo paljon tuon joukkueen halusta kuitenkin tälläkin hetkellä nousta täältä pohjalta ylöspäin ja tuolla ilmeellä noustaan varmasti. Sitten jokainen näki ammattipuolustaja, miten me kaikki kunnia niin kuin Paveneelle ja Lehtosellekin, mutta kyllä vaan eri asia on. Tuon tyyppinen pelaaja löytyy tuonne alapäähän, pelaa 20-25 minuuttia, ikävä kyllä joutuisi olemaan pois siinä toisen erän lopussa jonkun vamman takia, että meidän yksi ylivoima meni siihen vähän hukkaan, mutta oli huikea lisä tuohon joukkoon. Se kaikkia puolustettiin paljon rauhallisemmin ja järkevämmin ja Antsa taas hyvä maalissa. Niin 2 pistettä vaan, mutta kyllä tämä taas on, niin kuin mä sanon, niin varmaan isossa kuvassa niin kuin eteenpäin ajateltuna, niin mahtava voitto tulla tuolta takaa tuon uskoon asiaan niin kuin loppuun asti, vaikeallakin hetkellä. Ei muuta joukkoilla iso kiitos. He palaveras, se löytyy aina se kuitenkin se viimeinen puristus noista pelaajista ja tänään se löytyy. Ei muuta. Kysymystä vuodesta. Että mikä Antra oli, miksi se olisi päässyt pelaamaan? Yeah. No EU-direktiivit kieltää meitä puhumasta pelaajan vammat, jonkunnäköinen yläraja vamma. Ja pitkät on raajat ja isot on vammatkin. En mä pysty siihen sanomaan. Niin ei ollut sen, ruhja vammasta on kysymys, mutta on niin iso kuitenkin, että oletusarvona olisi, että ihan joka poika ei olisi pelannut tänä viikonloppuna. Ja en tiedä, pelaako sitten huomenna, niin kuin näitte. Aika paljon hirvisti monta kertaa, kun tuli sieltä taklausten jälkeen pois, mutta huikea loppu. Ehkä siksi se meni yli tällä kertaa, kun oli hiukan vajavoima laukaus. Pennanen, miten teidän NHL-vahvistukset, mitä siltä on sinne hinnan meni? NHL-vahvistuksia on kuin yksi. Saa Värjenhai mun mielestä. Saani pelasi. Eikö Sali vaan sen, missä tuli? Se on? Se on AHL:stä. Saanihan pelasi hyvin. Siihen nähden, että aika isoon kaukaloon tulee ja se ehkä vähän vaikuttaa tuohon eka peli pitkään aikaan, niin mun mielestä kuitenkin hankki yhä jäähy ja muutenkin sillä kohtuullisesti. Että uskotaan, että sieltä tulee enemmän kyllä, mutta ihan ok.